Joo. Katsotaan tarvitaanko. Ehkä. Onko siellä mitään roinaa? Mennään tänne.
vesivesikkeessä, eli kaikki on pinnassa. Mennään täältä veden kautta, sukelletaan tonne, noin me ollaan nyt 1-2 jalkautuksella, niin sukelletaan tonne pohjoiseen. Mennään täältä veden puolelta. Niille ei ilmeisesti pitäisi olla mitään night visioneita, mutta sukelletaan nyt varmuuden vuoksi. Ollaan varovaisia, kun nostaan pintaan, mä kurkkaan eka. Odotetaan kakkosta. Mennään kyykkyyn tähän näin, se näkyy vaan päät maksimissa. Sai. Eli meidän tehtävä ottaa Zulu 3 alueen haltuun. Teidän puolelle. Me nähdään teet. Me ollaan tässä vedessä. Me nyt ei mennä sieltä saaren kautta, kun se saattaa näkyä. Se puhuu tähän meidän lyhyen tällä hetkellä. Ne ei varmaan tule pitkään. Otetaan vähän aikaa tässä mun vieressä ja sitten lähdetään liikkeelle. Mitä vaihdetaan? Inventori.
lähdetään isti. Pidetäänkö pikku stamina breikki siellä puskissa? Pidetään. East North Eastistä ampuvat flare ilmeisesti. Tiedä, mutta jotain kiväärikranaatin tapasta ääntä mä kuulin. Kakkona on tällä hetkellä, sulla on kolmosen saatti puolella. Tarkistetaan tää Tsulu kolmosen kylä. Tota, vaikka minä, Jani ja Miksu ja Pumpa pareittain mennään talot. Ottakaa te toi... Pitämään showta tuolla tonne kylään päin. Mennään pikkasen tonne pohjoiseen. Alfa 2 on tuolla Tsulu nelosella vai mikä toi nyt onkaan. Ja... Sitten, meillä oli niitä huntijärriä, niin sä voit tiedustella sillä jos haluat. Voinko ampua saman tien? Mun puolesta joo. Ammu jonnekin tonne
tähän suuntaan nord-east ehkä. Tuossa nimittäin kuuluu aika lähellä nyt niitä Laren lähtöä ääniä. Kuitte. Kannattaisiko se mennä kattoo ekana? Voidaan me se kattookin tota... No, ehkä huuntin järjellä se selvii. Mä ammun nyt. Joo. Muista sitten tota, että vihollinen näkee kyllä sen, jos ne kattoo ylös ja Fladella. Joo, tos itseasiassa kuuluu aika läheltä. Voi ammua. Miten siihen IR pääsee käsiksi? Ah, vittu, en mä muista. Ei se minun kautta. Avaat sen tablet ja sit sieltä connectaat. Joo. Tuolin näppäimistä vähän ohjaat ja zoomaat. Oliko se nyt S? Näettekö mihin suuntaan se IR menee? Ei nähä. No vittu ihan tässä nordin puolesta meistä. Hyvin lähellä. Ammun toisen. Lähittekö te sulkautuneet Nordtiin vai? Joo, Nordtiist. Tango sinisellä biolista. Sä olis sen tuolla kylässä jossain. Mihinpäin te menitte? Mä tuun täältä Zulu kolmoselta. Joo, mä näen itse asiassa, että sä tuu suoraan tänne näin, Northeast. Tota, meidän pitää aloittaa se alämmönä täältä näin, tota niin. Mennään vähän tonne Eastin päin. Southeast. Joo, se on tota meidän ajoittama alämmönä. Mä ammun sinne... Mä ammun Flare tonne Eastin päin. Älä Flare ammu, se vaan paljastat meijätään, mut tota... Ammu kiväärikranaatti vaikka sinne kaupungin suuntaan. Se laitetaan osat sinne kaupunkiin. Mennään tänne Eastiin. Mä yritän ekaksi löytää teidät, mä tuun tätä tietä pitkin. Mä oon Zulu viitoses kohta. Ollaan se nyt. Mihin päin mä menen täältä Zulu viitosesta? Eesti. Eesti. Meillä on laserit, näet sä laserit? Näen. Heitä meidän vieressä
puskas on vihollisia. Tässä juoksee pois porukka. Mihin suuntaan? Istiin juoksee. Tuo katolla on vihollisia. Vähän tänne pohjoisen suuntaan, katsotaan jos tästä täytetään suojaa. Eipä tästä oikein kyllä näin. Mennään vaan sauttiinpä.
otetaan tonne, tästä varmaan näkyy tonne kylään, niin voidaan mennä ryömiin ja mennään tohon reunaan, ja jos nähdään yksittäisiä targetteja, niin ammutaan. Tutsiani yli. Missä te olette? Tässä Julu 4 metan reunassa Nordvestin. Joo, okay. Kuitsi. Mä vaan odotan, että Jani ylittää tää aukki. Joo, hyvä. Tulkaa sitten kun kerkeet. Vierestä ammuttiin taas kiväriklanaatti. Iksu ja Jani, kattokaa te vaikka tonne pohjoiseen Nordtiisi, se mäki, missä me oltiin äsken. Kuitti. Toki voitte katsoa kaupunkiinkin, mutta... Tuolla minne osataan laaseri, siellä oli äsken vihollisen taistelu. Mä ammun tonne pohjoiseen Huntijärve. Joo, kuit. Lähetkö menee yhteen Eastiin? Toista. Lähetkö menee Eastiin jo? Ei, mä oon tässä mettän reunassa. Joo, mä oon tässä samassa mettässä. Joo, tonne minne mä osoitan laaseri, siellä oli äsken vihollisen taistelija näkö, mutta ei enää. Eli todennäköisesti meidän seuraava tehtävä on tukea täältä, kakkosryhmä lähtee sukeltamaan sinne etelän kohteeseen. Se tuhoaa sen. Niin me tuetaan sitä täältä sitten hyökkäystä. Onko siinä Huntijärressä pimeä näköä vai? On, on, mutta zoomi ei ole vissiin. On se zoomikin. On siinä zoomikin. Miten se toimii? Olisiko vastista zoomia? Kuitti. Meillä oli vissiin tulivapaa heti, jos näkee jotain. No, ilmoitan nyt kuitenkin. Voidaan ottaa sinne yhtenäinen tulenavaus, niin jos kaikki osuu. Ellei nyt ole kiire, niin sitten saatte ykkönen. Tästä tuli. Seuraavaa. Me lähdetään sukeltamaan tuonne etelän kohteelle. Kuittisville. En mä tiedä nyt onko se, että hyötyy, koska jos te lähdette tästä sukeltamaan sinne, niin ja sit se sukelluskone... Sä vastaat niin... lyhyen. No, sori. Niin... Tulkaa tänne etelärannalle. Luistu nyt meidän vai? Joo, joo. Kaikki ykkösryhmä ja sun etelärannalla.
kivien taakse piiloon. Pääskään elänytkään. Nyt loppu huntiin järrät ja härsyttää, kun mä en tiennyt, että sitä pystyy ohjata. Nyt on sellainen hyvä tiedustella. No niin, eli lähdetään tota sukeltamaan tonne... Saitteko? Missä kohtaa rantaudutaan? Rantaudutaan jossain siinä... tehtävä alueella. Katsotaan tilanteen mukaan. Mä kurkin eka siinä niin, ja sitten sen jälkeen kun mä lähden, niin tuutte perässä, mutta tota ei siihen takaa mun kurkkiin. Mä ohjaisen objektia tuotto.
tuosta se tuli. Tää on kokea, joo. Kerro. Joo, kerät. Mennään tuosta tota, Eastin puolelta. Supinnolle. Jos tulkaa tänne tuota pohjoisessa näitä, niin juoskaa tänne, nämä laserit näkyy täältä näin varmaan. Ei se, näin ei ole tarkalleen. Nyt granaattia sinne. Tohon jakilla kohtaa. Jos mä tähän eissi heitolla granaatti kotona. Se heittää. Laksa nyt alas uudesta. Heiras. Rippu. Meni yli. Ai ai, nyt tulee kyllä kivää granaatti ton talon nurkalle kohta. Otti RPGn esiin. Nyt sattuu Juha leukaan. Honkeilla tohon. Oi saatana. Moi! Yks kuoli. Molemmat. Niin molemmat. Me oltiin aika pin down, kuoltiin saman tien. Tuli, ammuttiin OG:lla. Oli aika tommonen niinku...